No niin, me Arin kanssa hurruttelemaan Ivaloa kohti Ruisinkin letkassa ja keli on hieno, mutta on meillä hieno tapahtumakin. Elikkä Rautaan rajalle ja tässä me nyt kruisailemaan hissun kissun 15 kilsaa on Ivaloon, mutta kyllä se tästä. Eilen touhuttiin yöhön aamuun asti, niin saa nähdä miten tänään menee, mutta kuljettaja on aika hyvää. Kuljettaja on hyvä ja on vielä aivan hyvässä kunnossa. Tämä on reipas nuori mies. Ei huono. Pääpäivä. Nyt on se juhlapäivä. Oikea tapahtumapäivä, niin illalla kaikki Saariselälle, että katsotaan mitä tapahtuu, mutta norjalaiset meidän pitää keilauksessa voittaa. Se on niinku pakko. Muuten aivan sama miten menee, mutta kun voitetaan norjalaiset, niin Kyllä. mutta autoja oli joku 140 ehkä nyt. Ja lisää vissiin olisi ehkä tulossa Pian vielä. Että saattaa tulla, joo. Eilen on kuitenkin ihmiset ollut töissä vielä, niin ei kaikki kerkee. joo, ja Sorkkatohtori lähti vetämään letkaa, niin mutta on muuten hieno veturi kaverilla. Ja tuommoisella voisi tehdä vaikka töitä, mutta en tiedä onko se liian hieno, jos sillä töitä tehdään. Mutta tällä vehkeellä ei tehdä töitä, kun tämä on näyttelykampe, niin se on vain niin näyttelyautona. Ja sillä taitaa olla 3 kaikki hannuita. Mutta ei siinä mitään. Me näemme kohta Ivalossa.